tervehdys. Saatiinhan se sieltä, maskisuositus. Joku sanoo varmaan, että vihdoinkin, ja mikäs siinä. Ensi näkemältä Helsingin joukkoliikennevälineissä kattavuus ei ole ihan 100%, mutta eihän se toisaalta pakollinen se maski olekaan. Helsingin seudun liikenne joutui jopa eilen pyytämään, suorastaan vetoamaan, että ihmiset eivät itse ryhtyisi joukkoliikennevälineissä koronapoliiseiksi ja alkaisi vahtia muiden ihmisten maskikäyttäytymistä. Siihen on syynsä sillä, joillain on ihan terveyssyitäkin, että maskia ei voi käyttää. Ja ovela veto oli tietysti se, panna tämä maskien käyttö ikäraja 15, sillä onko kukaan vielä nähnyt yhtään murrosikäistä, joka ehdoin tahdoin haluaisi näyttää alle 15-vuotiaalta. En minä ainakaan. No sitten on toinen juttu, tämä niin sanotuista turvattomista tai vaarallisista maista Suomeen tulevien karanteeni, jossa on vielä häilyvyyttä ja epäselvyyttä. Ja ainakaan minulle tämä liikennevalomalli ei ole vielä täysin selvinnyt, että on punaisia, keltaisia ja vihreitä maita ja sen mukaan sitten näitä karanteeneja. Esimerkiksi lentokentällä annosteltaisiin jotenkin tutulta ja turvallisilta kuulostaisi näin ensi alkuun kuitenkin semmoinen muistisääntö, että Venäjä on punainen vaara ja Kiina on keltainen vaara. Eikö niin? Suomen keskusta ylsi ehkä kaikkien aikojen kepulaisimpaan saavutukseensa, sillä kahden viikon päästä koittavan puoluekokouksen hajauttaminen eri puolille Suomea on jopa kepun mittapuilla erityisen kova keskustalainen saavutus. Ja keskustalaiseksi märäksi uneksi tästä suorastaan tekee hallintomalli, jossa Oulu on pääkaupunki. Ja sitten samaan aikaan alueellisesti hajautetuissa maakuntakeskuksissa, siis piireissä, tehdään päätöksiä eri puolilla Suomea tasaveroisesti ja vertaisesti. Jopa Helsinki saattaa kelvata tähän maakuntakeskusten sarjaan. Siinä SDP suorastaan kalpenee tämän rinnalla, sillä viikon päästä Tampereella kokoontuva SDP on tähän mennessä onnistunut vain jakamaan puoluekokousväkensä kahtia, siis kahteen erilliseen ryhmään, jotka eivät kohtaa toisiaan kolmen päivän puoluekokouksen aikana. Joku saattaisi puhua jopa puoluehajaannuksesta, mutta onneksi sellainen oli SDP:ssä 50-luvulla, tai no, ehkä jonkun mielestä 2014, kun Urpilainen ja Rinne tappelivat puheenjohtajuudesta. Nyt ei puheenjohtajuudesta tarvitse kai Tampereella tapella, mutta pientä skismaa voi tietysti tulla siitä, että jos on jonkun puoluekokousedustajan kanssa sutinaa ja sattuu väärään ryhmään, niin voi olla, ettei kolmeen päivään näe sitten ollenkaan. Valtiovarainministeri Matti Vanhanen sai sitten aikaiseksi ensimmäisen budjettiehdotuksensa ja maskeista puheen ollen, niistä ei siinä pahemmin puhuttu, mutta kävin tuossa apteekissa ja siellä oli tämmöisen maskin tai maskipakkauksen hinta noussut kesäkuusta, siis saman pakkauksen 32%, että olisiko pitänyt vähän budjettiehdotuksessa pohtia myöskin inflaatiopeikkoa, kun tällä tavoin inflaatio näyttää nostavan päätään. No, koronatilanne on huolestuttava, mutta ei se nyt sentään ihan karmea ole. Tiesittekö, montako koronatapausta Suomessa tällä hetkellä on? Niitä on 300, sillä aina välillä tuppaa unohtumaan, että yli 7000 suomalaista on jo koronasta toipunut ja maailmalla peräti 14 miljoonaa, että toivoa tunnelin päässä toki on. Ja jos nyt tämä maski, josta nyt on ihan mahdoton ajatus, niin onhan näitä alueita Suomessakin, missä ei maskisuositus ole ihan täydellä volyymillaan voimassa. Pieniä länttejä toistaiseksi siellä täällä, missä ei kahteen viikkoon ole yhtään koronatartuntaa havaittu. Että jos maski oikein kovasti ahdistaa, niin aina voi matkailla. Esimerkiksi näe. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Pysykää turvassa.